Tervehdys! Tänään tultiin syömään joululounasta. Kyseinen hotelli sijaitsee Mikonkadulla ja paikkana on Radisson Plaza Hotelli. Meillä on täällä varattu kabinettitilaa. Ensin pidetään siellä kokousta ja kokouksen jälkeen siirrytään sitten syömään ravintolapuolella. Ja mä olen otettu 64 euron menyn. Niin katsotaan, onko se sen arvosta. Katsotaan, mitä kaikki mä saatan 64 eurolla. Sali on melkein täynnä, tai on täynnä. Meillä on varattu pöytä myös, kuten näkyy näin. Ja sitten alkun peruna, salattia, pate. Lohi. Sitten siinä oli mozzarella, viikuna, leipävalikoima. Näin. Siellä on melkein kaikkea mitä voisi olla niin kuin joulupöydässä, alkupöydässä. Tässä on sitten lämpimät ruoat. Joo. Niin, oletko sitä mieltä, että tämä menu on 64 euron arvoista? Laita ihmeessä mielipiteesi tästä. Koska sinä söit joululounasta ja paljonko sä maksoi? Kiitos, että katsoit loppuun asti.